Meija 2-0 voitto, otetaan ensin tähän Arttu Heinonen, joka sitten lopussa säästää Honsu Jani Honkavaara, mutta otetaan Artulta ensin kommentit, että missä KuPS oli tänään hyvä? No mun mielestä meillä oli hyvä semmoinen pallon kanssa, pelattiin hyvin yhtä äijien kanssa. Oli hyviä kombinaatioita tälle, että kyllä siitä aukeaa sitten tilaa, että saadaan paikkeja luoda. Oltiin yhtenäisiä mun mielestä. Miten oma peli, mitenkä analysoisit omaa peliä? No ihan soli. Pari maalia, niin hyvä fiilis totta kai. Kyllä aina voi parantaa, mutta nyt pitää olla tyytyväinen tähän. No kerropa niistä maaleista ensinnäkin rankki. Oliko se sovittu etukäteen, että sä oot sen vetäjä? Oliko on sun penkiltä? Mä huutelin sen penkiltä kyllä. Joo. Ja se pallo hyvin vieri mulle. Meinasin Jakeille antaa se jo, mutta sitten Honsu huuti. Miten sä sitä kommentoisit, sitä rankkia? Oliko tiesit etukäteen, minne menee? No silleen vähän, ei voi paljastaa kaikkea. Aksulta otin mallia, kun se teki Euroopelissa rankkia. Siitä oli vähän malli. Miten sitten se toinen maali, sinä olit järjestelemässä keskikentällä, jos sitä taisi tulla pikkuinen harhasyöttö, joka päätyi vielä sitten siihen Lampiselle. Et muista tuota harhasyöttöä varmaan. Ai niin, joo. Se yritin Lampiselle ja sitten se menikin sinne läpi. Hyvin laitaan. Sitten Jaakka sai pallon ja hyvin pelasi mulle. Siitä oli helposti fiilis. Joo, minkälainen fiilis sinusta mallista tuli sitten? Totta kai hyvä fiilis. Ei ole vielä hirveästi tällä kaudella tullut niitä, niin nyt sai se apina selättää. Miten tuota, pelasit parikymmentä minuuttia Pohjois-Irlannissa? Miten niin kun näkisit, oliko joukkueella raskaat jalat, väsymystä, matkarasitusta, miten sä näit sen? No ei me mun mielestä hirveästi sitä mietitty siinä. Ei ainakaan, mulla ei ainakaan ollut, mutta olihan se pitkä matkustaminen, mutta ei se tuntunut kyllä. Mites pelisuunnitelma, toteutuuko sinun mielestä pelisuunnitelma tänään? Oliko sinne jotain erikoista? Ei, tänään me lähdettiin vaan pelaamaan omaa peliä ja mun mielestä me pelattiin hyvin sille, just miten me pelataan pallon kaulla vahvoja, sillä me voitetaan nämä vastaan. No, riittääkö nämä näytöt sinun mielestä nyt tuohon Euroopelin aloituksessa? Toivotaan. No kysytään Honsulta sitä kautta. Kiitos. Hyvä Arttu. No niin, Jani Honkavaara, varmaan nyt sitä Euroopelistä kannattaa sitä rasituksesta ja palautumisesta ensin kommentit. Miten vaikea tämä lähtökohta oli? No näissä peleissä sen on aikaisemmilta vuosilta oppinut, että se on aina vähän, että jos siitä jaaritellaan hirveästi. Ja me ei, pakko sanoa, että siis eilen kun treenattiin, niin ei hirveästi kuormitettu pelaajia millään taktisilla. Me pidettiin vasta tänään pidettiin semmoinen ottelupalaveri KTPstä, että se aina vähän yllättää, että se semmoinen, jos pelaat on valmiiksi väsyneitä ja sitten kun ruvetaan henkisesti vielä kuormittaa videoilla ja muilla, niin se on aika raskasta, että me eilen treenattiin, palauteltiin, osa treenasi vähän raikkaammin ja sitten tänään pidettiin semmoinen palaveri. Ja suomeksi sanottuna ehti coachikin vähän ottaa aikaa siihen, että pystyi niinku vielä luomaan sen pelisuunnitelmaa. Aamulla mä oikeasti vasta laitoin tuon Aran nimen tuonne taululle, että oli semmoinen fiilis, ja joskus se osuu, joskus se ei osu, mutta Arttu oli hyvä Interia vastaan, kun tuli kentälle ja on ollut energinen ja on vähän tuollainen tunteella eläjä, että Arttu on semmoinen, että kun siihen luottaa, niin se yleensä antaa sen sitten takaisin ja en mä sano, että se muuten mököttäisi, mutta siinä se näkee erityisesti, se saa energiaa siitä, että siihen luotetaan. Mutta oli kyllä rehellisesti sanottuna tosi vaikea valmistautuminen, mutta se mikä oli hyvää, niin sitten sitä enemmän niin kuin vaan sitouduttiin siihen omaan pelaamiseen. Mikä sä ratkaisi voiton tänään? No kyllä se tietysti auttoi meitä se aikainen maali ja sitten niin kuin mun mielestä hyvä toinen puoliaika, että mun mielestä oltiin toisella puolella tosi hyviä. Et se on tärkeää, että me ollaan hiivuttu jostain syystä ja vähän luovuttu omasta pelistä aikaisemmissa peleissä, niin nyt jaksettiin kyllä pelata sitä omaa peliä ja paljon me ollaan niin kuin etitty siihen syitä, että me ei olla pysytty hyökkäyssuuntaan kauhean tiiviinä tai oikeastaan lyhyenä, että meidän pitäisi hyökätä vähän lyhyemmällä muodolla hyökkäyssuuntaan. Ja kun me ollaan hyviä kombinaatiossa, me ollaan hyviä pelaamaan pienillä etäisyyksillä, niin tänään pelaat sitä teki. Niin se oli mun mielestä se, että me oltiin solideja toisella jaksolla ja parannettiin mun mielestä vielä ensimmäistä jaksosta. Pakko ottaa puolustaminen myös tuo, eli 10-0 peli tällä kaudella ja vähiten omiin veikkausliigassa. Tämä on silläkin joku merkitys. On se ollut alusta lähtien meille niin kuin tärkeä teema ja meillä vähän meni niin kuin ehkä tuossa
sen voittoputken loppupuolella puolitoista kuukautta sitten meillä meni jotenkin vähän niin kuin usko tai semmoinen luottamus siihen omaan puolustamiseen, että me ruvettiin itse vähän repimään sitä auki. Sitä me ollaan nyt palauteltu takaisin aika paljon, että me vähän ruvettiin fuskaamaan ja vähän ehkä pelaajat oiko joissakin tilanteissa, niin me ollaan siitä kyllä niin kuin käyty läpi, treenattu ja puhuttu kovasti. Ja se kyllä kaikkia vastustajia vastaan toimii. Derryä vastaan, sillä ei ole oikeastaan enää merkitystä, kun Derry pelaa niin suoraviivaisesti. Että kyllä meidän pitää olla taktisesti ehkä vielä joustavampia, että siinä meillä on vielä tekemistä. Että onneksi meillä on vähän aikaa ennen kuin Derry. Joo, ja sitten pakko tuohon roolituksiin nyt menee. Urho ilmeisesti lähtee pois, sopimus ilmeisesti huomenna loppuu. Ja uutta seuraa jo meille tiedossa ainakaan, en tiedä pystytkö kertomaan jotakin. No, tämä vaikuttaa sitten kaikkien pelaajien roolitukseen varmaan Urhon pois lähtöä. Toisaalta avaa serviceille ja jengille uusia juttuja, mutta tässä miten iso työ tässä roolitussuomassa nyt on? No kyllä sitä on, niin kuin me ollaan paljon mietitty, että onhan Jake ja Tete niin hyviä pelaajia, että mekin haluttaisiin ne saada välillä yhtä aikaa kentälle. Että kyllä me ollaan kaikkia ja Pispo myös, että Pispolle ei oikein tahdo löytyä roolia tuosta meidän nykyisestä kenttäryhmityksestä. Kyllä me ollaan sitä paljon mietitty, että ruvetaanko me kuinka paljon muokkaamaan peliä vai käytetäänkö näitä palasia. Ja ennen tätäkin peliä mietittiin, että vaihdetaanko ryhmitystä vastustajan mukaan vähän, mutta päädyttiin vielä, että pidetään tämä. Mutta kyllä meillä pitää olla siinä, että ehditäänkö meidän Derry-peliä tehdä sitä, niin en usko, mutta sitten meillä on taas jonkin verran matkaa Ilves-peliin sen jälkeen, että sitten me ehditään vähän harjoitella lisää. Mutta joka päivä noin pelaajat pääsee paremmin mukaan, mutta nyt mä haluan itse pitää sen selkeänä, että Jake ja Tete pelaa tuolla kärjessä ja nyt on aika lailla vuorotellut tuossa vastuussa ja toi keskusta on meillä. Katsotaan, kuinka pian saadaan Popo takaisin, että Popo on aika tärkeä siinä, että se pitää sen keskustan balanssissa. Jaakko pelasi tänään hyvän peli, erittäin hyvän peli, mutta että meillä on myös sillä lailla, me oikeastaan aloitettiin tuossa niin kuin mun eka peli Ilvestä vastaan, niin meillä oli Popo ja meillä oli Jaakko ja sitten mä en ole ihan varma, oliko se Aksu sitten kolmas siinä, että mehän nyt palataan pikkusen taaksepäin, mutta tärkeintä meille on myös, oli niin kuin tänään kiva taas niin kuin Collins ja Clinton saada tuonne takaisin peliin mukaan, että ne sopii meidän pelitapaan hyvin ja Koliski niin melkein juoksi täysillä jo tänään niin kuin pari kertaa, että silloin kyllä helppouksella on 10 metriä askel. Sitten Derry-pelistä pienet kommentit, minkälainen kups nähdään torstaina? No toivottavasti me oltiin ekalla puolella Derryssä hyviä. Toisella jaksolla me itse vähän niin kuin sabotoitiin oma peli ja mä uskon, että sellaisella ehjällä esityksellä, 90-minuuttisella, niin me hoidetaan homma, mutta meidän pitää olla, Derry siis suojelee omaa aluetta aika hyvin, että meidän pitää olla vähän ahneempia siellä viimeisessä linjassa ja niiden maalin edessä. Ja sitten taas toisaalta tunnistaa ne hetket, että milloin meidän pitää puolustaa tiivisti itse omaa maalia. Ja sitten me ei edetty enää toisella jaksolla niin hyvin pallon kanssa, että se antoi niin kuin Derrylle sen mahdollisuuden. Ja sitä me ollaan niin videolta nyt tuijotettu ja siitä pelaajille vielä me ollaan palautetta ehditty siitä käydä läpi siitä pelistä, että se käydään vielä ensi viikolla. Mulla on vahva usko, että meidän niin kollektiivisuus riittää. Ja vaikka UPI lähti ja UPI jätti niin ison aukon, niin meillä on ollut tuossa keskikentällä paikkaa ja jo moneen otteeseen tällä kaudella. Mutta kyllä sekin tietysti rehellisesti myönnetään, että kyllä me siihen yhtä pelaajaa etsitään ja myös laidalle. Me ollaan katsomassa yhtä pelaajaa, mutta me ei oteta niitä, jos ei ole hyvä asu kohdalla. No niin, ja sarjan kärkenä kiva lähteä sunnuntaina viettämään. Kyllä tämä helpottaa, että ei niin väliä ollaanko sarjakärjessä, mutta niin, tämä voitto oli vaikeiden aikojen jälkeen tosi tärkeä henkisesti meille. No niin, hyvä. Kiitos. Kiitos.